Moi, mun nimi on Markus, mä oon Phoenixin Kilta ry:n puheenjohtaja ja kerron teille tässä 1,5 minuutin limitissä pikkasen meistä. Kun te olette yhteydessä meihin täällä somessa, niin se tarkoittaa käytännössä mua ja Tom Hyppästä. Me ollaan myös ne kaverit, jotka tekee käytännössä meidän reissuja Ukrainaan yhdessä Markus Walshin kanssa, joka on myös hyvin kokenut yhdistysaktiivi. Teppo hoitaa talouden, Otava erilaista hallintahommaa ja meidän esittelyt on julkaistu aiemmin somessa. Me ollaan yhdistyksenä uusi, mutta me ollaan tehty tätä hommaa jo vuosia erilaisissa kokoonpanoissa, toimitettu kymmeniä autoja ja erilaista ihmishenkiä säästävää apua ja tukea Ukrainaan sekä Ukrainan puolustajille että siviileille. Mä itse työskentelen 50% työajalla tutkijana, jotta mulle olisi riittävästi aikaa tähän kaikkeen muuhun, eli yhteydenpitoon teihin. Tämä meidän toiminta on mahdollista vain just sun avulla. Yhteydenpitoa Ukrainaan, kontaktien luomiseen. Mä puhun kohtalaisen sujuvaa Ukrainaa nykyisellään ja se auttaa asiassa tietysti. Järjestetään erilaisia tapahtumia, kanavoidaan yksityishenkilöiden apua Ukrainaan. Me tehdään yhteistyötä olennaisesti meidän sisarjärjestö Ukrainan Phoenixin Killan kanssa sekä muiden ukrainalaisten järjestöjen kanssa, joiden kautta me saadaan tuki ja apu perille sellaisille henkilöille, jotka joko me tai he tunnetaan henkilökohtaisesti. Sitten pari sanaa tästä meidän viimeisimmästä reissusta. Me lähetettiin taannoin matkaan 3 autoa kulkuessa, jonka muina järjestäjinä toimi Finest Volunteers Ukraina-apu ja Itä-Suomen yhden miehen avustusjärjestö Jonisalmi. Ukrainavun kapun ja Finest Volunteersin tuntee toivottavasti jo kaikki, mutta pari sanaa Jonista. Hän tekee tosi vaikuttavaa duunia omalla kustannuksellaan ja pitkälti hänen ansiosta Ruokolahden ja Privillinen kunnat on nykyään ystävyyskuntia keskenään. Joni on käynyt 10 kertoja Ukrainassa ja musta tuntuu, että hän käy siellä useammin kuin minä K-kaupassa. Tosi vaikuttavaa duunia. Tällä reissulla meidän karavaanin mukana kulki Imatran Stora Enson tehtaiden lahjoittama kemiallisten onnettomuuksien torjuntakalusto Ukrainaan. Eero ja Mirja Tiainen toimitti sinne 54 itse valmistettua uunia, jotka viedään Ukrainan puolustajille rintamalle. Ukrainavun invataksi on jo kuntoutuskeskuksen käytössä ja Finest Volunteersin vapaaehtoiset siellä heidän vapaaehtoiskeskuksella Ukrainassa. No, meillä sen sijaan realisoituu kaikki mahdolliset ongelmat autojen kanssa. Ja meidän autoista 3 on tällä hetkellä telakalla. Me tarvitaan teidän apua niiden remontoimiseen ja edelleen loppukäyttäjille toimittamiseen. Tulkaa mukaan. Sitten vielä yksi tarina matkan varrelta. Menomatkalla Puolassa aamupalalla huoltoasemalla meidän vapaaehtoiset kohtas ukrainalaisen perheen, nuoren naisen nimeltä Dasha, hänen isänsä ja äitinsä ja koiran, jotka oli päässyt juuri pakenemaan Ukrainan Venäjän miehittämiltä alueilta Valko-Venäjän kautta EUn puolelle. He olivat siitä tietysti hyvin helpottuneita, mutta hyvin ymmärrettävästi heidän seuraava siirto oli epäselvä. He ei oikein tiennyt, mihin he jatkaisivat matkaa tai millä tavalla. Me luvattiin tehdä voitavamme heidän auttamisekseen ja pidettiin sen jälkeen eri kokoonpanoissa heihin viikon verran yhteyttä. Me luvattiin yhdessä Finest Volunteersin kanssa kattaa heidän matkakustannukset, joten myös sen takia pyytäisin teitä osallistumaan tähän meidän keräykseen. Pitkä tarina lyhyesti. Perhe on nyt meidän vapaaehtoisten avulla jo Suomessa, missä heitä odottaa uusi ja turvallinen elämä.